enää portaita kävellä, vaan tuolta huippuravintolan kellarin kerroksesta löytyy vessoja tuhansittain. Sitten niitä löytyy sadoittain keskikerroksesta ja sitten yläkerrasta löytyy kymmenittäin. Mutta kokemuksesta voin kertoa, että siellä kellarikerroksessa on vessat, jotka vetää parhaiten. No niin, tämä lienee vessoista selvää. Sitten myöskin väliajalla meille tulee tähän paidanmyyntipiste tuohon näyttämön välittömään läheisyyteen. Ja niistä on pakko kertoa sellainen asia, että siitä on jo muodostunut kesän 2010 hittituote siitä paikasta syystä, että kun nytkin on tämmöinen kaunis kesäilta, jos tänään sunnuntailta ratoksi haluatte mennä jonnekin tansseihin ja otatte sen paidan päälle ja siellä tango soi, hieno orkesteri soittaa ja näette siellä jonkun upean daamin tai komean herrasmiehen ja haluatte lähteä hänen kanssa tangoon. No mutta voi. Menet pyytämään häntä tanssille ja hän sanookin, että voi niin mielelläni lähtisin, mutta kun en osaa tangoa. Kun teillä on se paita päällä, niin ei tarvitse sanoa muuta kuin, että katso rintoihini. Niin, nimittäin siihen paitaan on painettu tangon askeleet oikein niin kuin askelmerkejä ja jalakuvioita. Kukaan ei voi epäonnistua niistä. Tehdään tässä yhdessä rakkauden kesä ja tangon kesä 2010, eikö totta? Niitä siis myydään väliajalla juurikin tuossa ja siinä myydään myös käsiohjelmia, jos joltakulta jäi se vielä hommaamatta tuossa ennen esitystä, niin tiedätte kuka kukin on. Tämä siis väliajasta. Sitten muutamia käytännön asioita, eli kieltoja ja kehoituksia. Sellainen homma, että jos teillä on mukana LA-puhelimia, GSM-puhelimia, NMT-puhelimia tai muita kännyköitä, niin tarkistakaa, että ne on ainakin äänettömällä. Että ne ei käy pirisemään kesken esityksen. Jos voitte tämän tarkistaa, niin olemme tyytyväisiä. Jos jollakulla on mukana lankapuhelin, niin ota luuri pois. Niin, ei sittenkään puhelimet soimaan. Tämä lienee selvää. Sitten sellainen, tämä on oikeastaan vähän tämmöinen varoituksenkin sana, että tässä esityksessä juodaan viinaa ja poltetaan tupakkaa. Hyi meitä. Me olemme paheellisia ihmisiä ja juuri sen takia me olemmekin kieltäneet sen teiltä. Elikkä siinä katsomossa ei saa juoda viinaa eikä polttaa tupakkaa, mutta jos siltä tuntuu, niin sitä voi harrastaa väliajalla sitten siinä merkityissä pisteissä. Ja sitten ihan vihoviimeinen asia on sellainen, että jos jostain pakottavasta tarpeesta teidän pitää poistua kesken esityksen vaikka pissille, niin erittäin suurta varovaisuutta noudattaen tästä aivan näyttämön etureunaa pitkiä tuolta poikkien, niin ei satu mitään yhteen törmäyksiä, koska me näyttelijät ollaan siitä ihmeellisiä eläimiä, että me ei nähdä ketään muita kuin itsemme. Ja ettei tapahdu mitään törmäyksiä. Mutta tässä kaikki tällä kertaa, niin taas tuli puhuttua ihan liian pitkään, mutta en sano mitään muuta kuin, että tästä eteenpäin minä olen Uuno Mononen ja tervetuloa elämääni. Viihtykää! Ja pojat, olkaa hyvä!